kolmannen kerran vielä isot tattikset. Aivan tolkuttoman hieno piknikkeli. Hitto, meillähän oli tossa drinkkejä ja sitten oli kaikkea muuta, mitä piti puhua tässä näin, mutta en muista niistä yhtään ja ainut luuttilappu, ne se tipahti tohon ja mynnihän sen jo hoilutti sinne, mutta jos maltatte, niin... Jos teitä ei haittaa, niin kerran punchlinein. Me ollaan oltu Tepin kanssa koko päivä auringossa. Kyllä, Lammi haluaa selkeästi niin kuin Suomen mauttomin kunta kilpailussa kärkisijoilla, eikö totta? Tämä on omistettu teille ja niille, jotka meinaa seuraavaksi tarttua vierustoverista kiinni. Vierustoverin nilkoista itse asiassa ja taivutella niitä haluamallaan tavalla. Paras tapa on heittää kaverin nilkat omille olkapäille ja antaa palaa. Tämä on nimeltään tanssi. Heti painaa nyt haituva, kun taivas sekä kansia.